Mä en nähnyt. Ei, rohtin päälle. Rohtin päälle. Halutaan vesipäivää. Tervetuloa testiin. Oletteko käynyt testissä aikaisemmin? Joo, toisin koiran, joo. Tiedät suurin piirtein, että tällä tapaa on. Loistavaa. Jees. Päästään saman tien pitkälle hihnalle. Koira saa touhuta päivän aikana, mitä touhuu. Ellei erikseen käsken, niin aina ihminen noin pitkällä hihnalla. Mikä se ikäinen kaveri? 3-vuotias just täytti 3. Onko mielestäsi aikuinen? Kyllä se mun mielestä on. Mitäs koiran kanssa harjoittaa? No tätä se ihan hirveesti kerettiin, että nuorena pitkä agilitikoira aloitettiin, se sitten sairastui OCD-hen, 5-vuotiaan leikattiin olkapää. Ja nyt sitten se oli toipilana ja nyt ollaan pelastuskoira hakua lähinnä. Joo. Millä palkkaa treenissä? Hakuhommissa palkkaa aina silloin palkkaa. Se ei rullalla palkkaa. Vähän totti tehdä nyt siinä. Vähän tota etolelua ja narun päästä ja sitten se on jotain vielä. No. Joo. Ei ole syötävää. Onko ollut lopetus? Joo, on. Joo, tiedetään. Onko sattunut mitään ikävää tuosta koiria tai ihmistä? Ei ole sattunut. Joo. Ja mitä sanoit, että sinulla on olkapää leikattu? Onko se vaivaako se kaikilta varoa? Ei vaivaa mitenkään. Että se on toipunut tosi hyvin, mutta en halua rikkoa sitä. Joo. Ei tehdä. Sitten niin kuin piti löytää joku muu fiksulle koira, niin sitten lähdettiin sinne pelastuskoirahommiin. Eikä ole haukkava, siitä tulee ruuhkoa, se on hiljainen. Onko se kuullut laukalla? On varmaan satunnaisesti, kun on käyttökoira. Joo. Miten se reagoi? Ensimmäisen kerran vähän kuuntelee, mutta sitten ei mitään. Joo. Mitäs Ukkonen ja Lopu? Ei ne vaikuta. Asutteko maalla, kaupungissa? Kaupungissa. Voit selvittää taluttimen. Järjestyskinensä. Joo, kyllä se on. Mitä on? Vesa! Mikä oli koiran nimi? Vesa. No niin, kuulit oman nimen. Täällä. Siellä ei katso sitä. Joku meille kappaa. Juu, voidaan pysyä tasan siinä paikalla. Jos vaikka hihna kiinni. Se on hirveä maali. Kärjellään tavallaan. Hyvä. Mitä? Mun pitää pitää paremmin siinä kiinni. No joo, voi. Ja sä tiputat siihen. No. Pitää. Kiinni. Hampailla ei elää. Tänne noutaja. Sinne kun pitää heittää sitä kappaa. Tuo tänne. Äläkä vie sitä ainakaan. Joo.
oli kivempi. Keppi oli kivempi. Tää on vaan yhden käden koira, joo. No niin, nyt ottaa toisella kädellä kiinni. Hyvä! Eiköhän ole mitoitu tarpeeksi. Joo. Mä heitän tän kuule pois. Ei mennyt sinne. Sitten mennään tänne yhdelle levi. Is it cold? It's not easy to have. Nyt voi olla. Sitten oli seuraavana hyökkäys, niin vähän tänne päin. Anna mulle vähän. Mä pahat kiitos. Nyt voi tulla kuvaamaan tästä.
Taputtaa koiraa, hyvä.